PowerPoint on yksi yleisimmin käytetyistä sovelluksista sisällön esittämiseen. Tämä johtuu siitä, että siihen voidaan lisätä erilaisia objekteja, kuten tekstiä, grafiikkaa, kuvia, äänitallenteita ja videoita. Kuhunkin näistä objekteista voidaan soveltaa erilaisia animaatioefektejä, ja näin saadaan mielenkiintoista ja jopa interaktiivista opetussisältöä. Yleisemmin käytetyt animaatiotehosteet koskevat objektin esiintymistä diassa. Tässä opetusohjelmassa esittelemme joitakin niistä ja kuinka niitä hallitaan tarkasti. Diassa on kuva 4 vuodenajasta, ja jokaisessa niistä on jokin vuoden aikojen ominaispiirre. Tämä asia tulee dian animaation avulla. Ensimmäinen vaihtoehto on, että jokainen asia tulee vuoden aikaan sivusta. Tämä tapahtuu valitsemalla objekti ja valitsemalla sitten lisäysanimaatiot välilehdestä. Animaatio käynnistyy automaattisesti ja objekti tulee sisään dian alareunasta. Jos haluat muuttaa tätä, valitsemme tehoasetukset painikkeesta tulosuunnan. Tässä tapauksessa vasemmalta. Samalla tavalla asetetaan animaatio haikaralle, joka pitäisi tulla oikealta, kesähatulle, jonka pitäisi tulla vasemmalta, ja kurpitsalle, jonka pitäisi tulla oikealta. Jokaiselle animaatiolle annetaan automaattisesti numero, joka osoittaa järjestyksen, jossa se toistetaan. Tätä järjestystä voidaan muuttaa animaatioiden ohjauspaneelin avulla. Näin se tehdään. Animaatiopaneeli avataan napsauttamalla animaatioruudun painiketta. Esitysnumerot vastaavat diassa olevien objektien viereen kirjoitettuja numeroita. Järjestyksen muuttaminen tapahtuu valitsemalla objektin nimi tässä ruudussa ja siirtämällä sitä ylös tai alaspäin. Jos siis esimerkiksi haluat aloittaa kevätkauden, joka on tällä hetkellä animaationa numerolla 2, sinun on napattava sen nimi, tässä tapauksessa kuva 6, ja siirrettävä se ennen kuvaa 4, joka on lumiukko. Dia vaihtaa automaattisesti näiden 2 objektin animaationumeroita. Voit nähdä suoritusjärjestyksen valitsemalla Playform-painikkeen, joka suorittaa animaation parhaillaan valitusta objektista. Tässä tapauksessa ensimmäisestä objektista. Jotta vuoden aikojen järjestys säilyisi, lumiukko-animaatio on siirrettävä muiden jälkeen. Se on tällä hetkellä numero 2, kun sen pitäisi olla numero 4. Kuvan 4 objektin nimen vetäminen muiden alapuolelle muuttaa animaatiojärjestystä. Voit tarkistaa koko animaatiosekvenssin suorituksen toista kohteesta painikkeella. Tällä hetkellä, kun esitys ladataan koko ruudun kokoisena, animaatioefekti suoritetaan käyttäen toimenpiteen jälkeen. Tämä toiminto voi olla hiiren napsauttaminen vasemmalla painikkeella, välilyöntinäppäimen painaminen tai näppäimistön nuolinäppäinten painaminen. Tätä voidaan muuttaa niin, että ensimmäisen animaation käynnistyttyä muut animaatiot käynnistyvät automaattisesti. Näin se tehdään. Valitse käynnistä kentässä, milloin animaatio suoritetaan kunkin objektin osalta. Tässä tapauksessa valitaan luettelon ensimmäinen objekti ja käynnistä kenttään asetetaan sille napsauttaessa, mikä tarkoittaa, että sen animaatio suoritetaan käyttäjän tekemän toimenpiteen jälkeen. Kun luettelon toinen objekti on valittu käynnistä kentässä, muutamme sen suorituksen arvoksi edellisen jälkeen. Huomaa, että animaatioruutu on muuttunut. Toisen objektin numero on kadonnut, ja diassa se on korvattu ensimmäisen objektin numerolla, eli 1. Animaatiopaneelissa vihreä animaation osoittava suorakulmio on siirtynyt pystysuunnassa ensimmäisen objektin suorakulmion jälkeen. Toistetaan animaation suorituskyvyn muutos dian 2 muulle objektille. Ajamme animaation koko ruudun kokoisena. Kuten näet, ensimmäisen hiiren napautuksen jälkeen ensimmäinen animaatio käynnistyy, ja sen jälkeen loput objektit ilmestyvät automaattisesti peräkkäin diaan. Toinen tapa animoida objektit on antaa niiden pyöriä samanaikaisesti. Tämä tapahtuu valitsemalla käynnistä kentästä vaihtoehdon edellisen kanssa.
Tämä muutos voidaan tehdä kaikille samanaikaisesti valitsemalla objektit luettelosta ja asettamalla muutos. Animaatiopaneelissa animaation vihreät suorakulmiot on pinottu päällekkäin. Katsotaanpa, miten tämä animaatio suoritetaan koko ruudussa. Animaation suorituskyky vastaa odotuksiamme. Kukin animaatio voidaan poistaa valitsemalla sen nimi animaatiopaneelista ja painamalla sitten näppäimistön poista näppäintä. Tämä vastaavasti poistaa objektin vieressä olevan numeron diasta. Kuten jo mainitsimme, PowerPointissa on monenlaisia animaatioefektejä objektien esiintymiseen diassa. Seuraavissa on joitakin niistä mielenkiintoisimpia. Zoomaus. Kohdeiden koko kasvaa, kun ne näkyvät diassa. Suurennus ja kääntäminen. Esineiden koko kasvaa ja ne pyörivät, kun ne näkyvät. Etenevä näyttö. Objektit ilmestyvät ja kasvavat kooltaan siinä paikassa, jossa ne sijaitsevat diassa. Ponnahdus. Objektit ilmestyvät liukumäkeen usealla hypyllä. Kellutus sisään. Objekti leijuu diassa ylhäältä tai alhaalta ja ottaa sille osoitetun paikan. Nämä olivat ensimmäiset vaiheet objektien animaation luomisesta PowerPoint-sovelluksessa. Toivottavasti opit jotain uutta. Kiitos huomiostasi.